7 aikaan irtos limatulppa. Se oli siis semmonen limanen läpinäkyvä löllykkä. Ja tänään on ollut muutenkin vähän semmoista ihme jomottelua vähän kaikkialla. Selässä, alavatsassa, vähän semmoista menkkamaista kipua. Ja saa nähdä, että lähdetäänkö tänä iltana synnyttämään. Meneekö vedet vai alkaako supistukset vai tapahtuuko mitään. Täällä ollaan vielä yhtenä kappaleena. Ja kyllä tää rupeaa pikkuhiljaa jo niinku tuntumaan, että olisiko jo aika tulla ulos. Mulla oli perjantaina ihan semmonen fiilis, että me lähdetään oikeasti synnyttää. Ei lähetty. Lauantaina ei ollut mitään muuta kuin väsymystä. Sunnuntaina oli kans ihan hemmetin väsynyt olo. Ja muutaman kerran supisteli, käytiin lenkillä ja saunassa ja kaikkea, mut ei mitään. Ja tänään mä sitten varasin keskiviikolle sai vasta ajan, niin tai synnytyksen käynnistysvyöhyketerapiaan. Niin keskiviikkona sitten, huomenna on laskettu aika, niin saa nähdä, että syntyykö ennen keskiviikkoa. Vähän veikkaan, että ei. Okei. Mä tossa tein äsken vähän budjettilaskelmaa, nousin ylös. Ja siis mulla meni lapsivedet. Mä olin vaan... Mä vaan seisoin tässä ja sit lorahti. Oh my god. Ja olen varma, että ei ole pissaa, koska sitä vaan tuli. Sitä vaan niinku tuli. Ja mulla ei ollut mitään virtsaamisongelmia tässä raskauden aikana. Mulla ei ole minkäänlaisia supistuksia, ainakaan tällä hetkellä. Et saa nähdä, miten käy. Kaponen, moikka. Mulla taisi mennä just lapsivedet. Nyt on auto pakattu. Näkyypäs huonosti. Siinä on laukut, siinä on koppa. Ja nyt me lähdetään käymään Hyvinkäällä katsomassa, että mikä meininki, että... Ja sitten katsotaan siis streptokokkinäyte ja näin, että luultavasti tullaan vielä takas kotiin, koska ei ole muuta tuntemuksia kuin menkkajomotus. Tultiin eväille. Namskis, namskis. Olin sentin auki, käyrät oli hyvät, pari kertaa tuli supistuksia, oli lapsivettä, ei ollut streptokokkia. Kaikki näyttää nyt ihan hyvältä nyt. Joo, nyt onkin ruvennut tulla tämmöstä, tultiin tähän Hyvinkään Mäkkärille, ajateltiin, että mennään tonne villaan pyörimään, koska tästä menee kumminkin joku 40 minuuttia himaan. Niin sit jos synnytys käynnistyisikin nopeasti, niin. Tää on varmaan nyt ensimmäinen särkylääke. Rupeaa olla semmoista painetta tossa alavatsalla. Tuntuu semmoista inhottavalta.
4 tuntia oltu nyt himassa. Mä oon ottanut supistuksia vastaan melkeinpä 4 tunnin ajan. En ole ottanut niin kauan. 3 tuntia. 3 tuntia silleen, että niitä on tullut aika tiukasti. 5-7 minuutin välein, ne on kestänyt niinku minuutin. Ja yhdessä vaiheessa tuli vähän vertakin. Mä soitin sinne ja ne sanoi sieltä, että ihan miten kestät, että vielä tarvii huolestua mistään. Niin, että jos 2 tunnin sisällä tuutte, niin sitten ei tarvitse soittaa uudestaan. Niin kävin suihkussa. Yritin siellä ottaa supistuksia vastaan, mutta sekin oli aika... Tää 1,5 tunnin jälkeen se rupesi tuntua semmoista tuskaselta. Ja sit kun nousi seison, niin niitä supistuksia rupesi tulla silleen niinku... Meikä voi vaikka toinen askel. Niin päätettiin nyt lähteä sit kattoo, mikä meininki. Mielipide. Mitkä sä zoomaa? Joo. Nyt on sairaalaan päästy. Katsottiin taas sisätutkimus tehtiin. Mä olin just 2 sentillä auki. Ja nyt päästiin tarkkailuhuoneeseen, otettiin käyrät. Käyrä näytti hyvältä. Supistukset oli ihan kamalia tuossa makuasennossa. Ja sopivasti tuli iltapala. Mä pääsin syömään. Ja mä sain jonkun kipupiikin pakaraan. Tai siis särkylääkkeen. Pakaraan? Jonkun lihaslääkkeen. Ei vaan se ihan vaan särkylääkkeen. Niin se on ainakin sanoo. Niin paukkaaraan, että se pitäisi helpottaa tässä. Niin. Nämä on huomattavasti helpommat nämä supistukset tällä istuasennossa. Mut voin sanoa, että on kyllä... Mä osasin odottaa näin kivuliaita, mutta sit kumminkin kyllä se yllättää. Miten kivuliaita nämä on. Vähän väsyttääkin. Ja on semmonen vähän uupunut olo, kun on ottanut näitä supistuksia vastaan jo 6 tuntia. Sillä ei melkein 5 minuutin välein, niin kyllä se rupeaa pikkuhiljaa tuntumaan. Hei. Mitä kello on? Päästäs. Kello on 12:30. Ei syntynyt 6.6. Sain toisen lääkkeen, tämänlaisen särkylääkkeen. Sain nukuttuukin varmaan tunnin. Nyt ne rupeaa taas vähän pahenemaan.
tietää paljon kello on. 27 tällä hetkellä. 227. Kyllä, kello on 2:30. Tää. Joo. Mikä on sun fiilikset nyt? Onko nyt parempi olla? On. Sain just epiduraalin. Ja kyllä helpottaa. Aikaisemmin katsottiin alapään tilanne. Kohdunsuuta ei ole enää. Tässä se on lyhentynyt. Ja mä olin 3 senttiä auki. Sitten sanoin, että jotain on tehtävä. Hyvä, että tehtiin. Näitä. Niin tultiin tähän synnytystilaan. Ja sain ilokaasua. Ja sit se sanoi, että jos mä haluan, niin epiduraali sitten. Ja kaikki mömmöt, mitä koko rahalla saa. Niin hetken, ehkä 5 minuuttia sitten ilokaasulla. Olin se, että ei vittu, tästä tule yhtään mitään. Ja pyysin epiduraalin ja sain sen ehkä 20 minuuttia sitten. Ja ei oo edes niinkään kauan. 10 minuuttia. Ja nyt mennään taas. Ja. Se epiduraalin laitto niin oli kyllä sillä tavalla niinku kivuliasta, että sun piti saada jalat mahdollisimman lähellä vatsaa, niin se supisteli ihan saatanasti. Onneksi on tänään. Ja sitten en mä tiedä, tää oli ihan kiva tää ilokaasu. 9 kuukauden jälkeen niin tää on ihan mukavaa olla vähän humalassa. Sunkin pitää kokeilla. En mä kiitos. En mä kyllä kiitos. Nyt on yö nukuttu helvetin hyvillä yöunilla. Kello on 6:46. Pari tuntia. Nukuttiin 3 tuntia. Joo, about. Varmaan 4 tuntia. Ja epiduraali on saanut nyt 3 kertaa. Nyt mä sain pienemmän annoksen, koska pää tuntuu jo tossa ihan läppäimillä. Ja ilmeisesti mä oon nyt avautunut sen 10 senttiä. Että nyt odotetaan 20 minuuttia, että epiduraali vaikuttaa. Ja sit mun pitää nostaa seisoo, kävelee. Tekee kaiken maailman juttuja. Ja sitten rupeaa sattumaan. Ja sitten rupeaa tapahtumaan. Apua. Jännittävää. Mut epiduraali on ollut kyllä pelastus. En olisi eilen aamulla ajatellut, että olen samaan aikaan tässä aamulla. Joo, kyllä. Meidän kätilö vaihtuu. Oli ihana. Ihana. Ämmän näikä. Mä otin ruisaikaa. Nyt rupeaa taas vähän tuntumaan peppu reijässä. Ihan oikeesti. Kaikista paikoista. Asshole. Käytiin hakemaan Jonille äsken aamupalaa. Kadottiin. Sanomatta ja mitään. käyrät katos. Ne oli ihan paniikiset täällä missä mä oon. Ois pitänyt kertoa, mutta Tossa on sitten joku raksamies kävelee tossa. ei sitä voi tiedä. Saapahan se päivän Niin pitäisikö laittaa verhot vaan auki suoraan tosta. Joo. Pissa ei tuu, vaikka hän pissattaa. Sitten Mutta kohta. synnytyksen yhteydessä sitten katetroidaan, jos ei ole tullut pisu mitään. Niin sitten tulee. Hyvä. Just noin. Just noin. Jatka vaan. Jatka vaan. Oi kun hienosti. Hyvä. Jatka. Upeasti vauva tulee sieltä.
Tosi hienosti. 41. Heippa! Heippa! Heippa Ronna! Hieno kinainen. Napanuorat näytteitä ensistä. Saatko vauvan sinne syyn? Poikahan on, ei epäilystä. Ihana kinainen. Kyllä olet. Täällä hän on. Sujautetaan hänet tuolta sun paidan alle. Noin. Se on ohi, yes. Ime. Ei jaksa. No vähän. Does it hurt? Niin. Enpä nyt. Oho. Ponnistus oli kyllä aivan kamalaa. Yllättävän helposti tuli sieltä. Mussu selvisi hienosti. Se on kuin trinkä. Trinka. Babil. Maistuu paperat. Myös ne koulua. Ihan puuduksissa. 9 kuukautta. Ilman lakua. Mä ymmärrän tää videon. Ei sun tarvii yrittää. Täällä nukutaan. Tää me apaa. Odotellaan. Odotetaan, että perhehuone vapautuu, että me päästäis sinne. Kello on nyt 1:30. Mä laitais nyt. 2-3 tuntia auto. Niin odoteltu. Niin. Kävin suihkussa aikaisemmin. Niin ihan hyvin. Yritin pissata. Kievelin ihan saatanasti. Ja nyt kävin äsken pissalla. Niin. Kylmä vesi auttoi. Mut sattui silti. Pitää varmaan kohta pyytää jääsiteitä tai jotain, koska on vähän toi alakerta turvonnut ja kipeä, mutta odotan, että päästään perhehuoneen. Ei. Nukkuisväline eikä syöksi. On nyt synnytetty tommonen pieni poika. Ja synnytys meni hyvin. Elämäni kauheimmat ja pisimmät 26 minuuttia, kun ponnistettiin häntä ulos. Oli kyllä heijakkaa. Mä sain 3 epiduraalipiikkiä. 2 täyttä ja 1 puolikkaan. Ja mä sain nukuttua sen yön sitten kunnolla. Tai no 3 tuntia, mitä siinä sain tunta. Niin se oli kyllä ihan jees. Aamulla sain sen puolikkaan, koska kivut, supistukset rupes tulemaan sit taas aika nopeasti ja tiheesti. Niin hän sitten kokeili, että olenko auki. No olin auki ja vauvan pää oli laskeutunut. Mutta hän kumminkin antoi mulle vielä, että mä sain vähän voimia. Niin Sitten syötiin aamupala ja puudutus sit loppu, tai epiduraali loppu. Rupesin tuntemaan taas supistuksia. Siinä heiloteltiin ja oltiin ja
sitten tulikin semmonen vaihe, että vaihtui kätilö. Sitten, mitäs sitten tapahtui? Sitten se rupesi vähän niinku, sit se olisi vähän aikaa, kun rupesi tulemaan niitä. Niin se rupesi katsoa, kun niitä meni niin tiheeseen tahtiin, niin se jäi siihen katteleen. Ja... Sit sä hetkeksi lähti pois ja... Sitten mä yritin ottaa kelloa, kun niitä rupesi oikeesti tulee. Ja... Niin sitten se tuli takaisin ja... Sitten se oli vaan, että jos tekee mieli ponnistaa, niin sit ponnistaa ja... Sitten alkoisin ponnistaa ja sitten se onneksi auttoi mua sormilla niin kun näyttää sen, että mihin kohtaan ponnistetaan. Mun ponnistusasento oli siis sivuttain tai kyljellään. Ja en paljon vaihtanut asentoja. Siinä pysyttiin. Ja se oli kyllä helvetin kivuliasta. Pientä huutoa tai semmoista tuli siinä kyllä. Huutoa ja huutoa. Sitten mä tunsin vauvan pään. Tai vauvan pään näkki tuntui. Niin sit sanoin, haluatko kokeilla? Mä olisin, en. Nyt tehdään tää loppuun. Ja sitten mä tunsin sen pään mun reidellä. Ja sitten oli enää viimeinen Se vaan niinku... puristus. Ja se vaan luiskahti ulos. Ja sitten sain sen syliin. Hän oli kietoutunut napanuoraan. Silleen, että sillä oli niinku hartioiden päällä ja vasemmassa jalassa. Yhden kierroksen meni se. Ja 9, onko se Adgar-pistettä? Mitä? Adgar-piste. Niin kai. Se sai ja 1 jäi puuttumaan värin takia. Muuten täydellinen baby. Ja istukka oli täydellinen. Se lähti hienosti irti sieltä. Ja kalvo oli puhjennut jostain ylempää. Tai kalvo oli puhjennut silleen, että se vauva mahtui just tulemaan sieltä tai jotain tämmöstä. Ja näin. Oli spontaani synnytys, koska lapsivedet meni. Ja nyt me ollaan täällä vielä toinen yö tarkkailussa, koska vauva syntyi sit niinku lapsivesien menosta niin kauan. Tai niinku 18 tuntia olisi ollut se ns. Normaali, että olisi niinku sit päässyt kotiin, mut meillä meni... Lapsivesistä meni yli 20 tuntia. Niin sitten me joudutaan jäädä tänne tarkkailuun. Tämmönen sepä tuhisia täältä tuli. On kyllä maailman sepöinen. Ja mun nännit on niin kipeänä kuin voi olla. Niin kipeänä. Siis ihan oikeesti ne on niin kipeänä. Ja... Joo. Ilmeisesti maitoa tulee ihan hyvin, kun kakkaakin tulee. Niin ihan jepulis. Mut kyllä huomaa, että niinku naamasta on lähtenyt semmonen aikamoinen turvotus pois. Jaloissa on vielä, mut silleen... Olen yllättynyt. Saanko vanhan kehoni takaisin? Maha on tämmönen löysä. Se oli jo ennen. Hei. Lääkärinkäynnissä käyty. Poika meni läpi. Nyt odotetaan enää, että kätilö tulee painelee mun kohdun. Ja sitten otetaan noin verikokeet pojalta, niin me päästään kotiin. Mä oon ottanut 2 päivää. Siis mä en oo käynyt ulkona 2 päivään. 2 päivään. Tää tuoksuu niin hyvälle tää ulkoilma.